Moro Jarno. Moro. Mitä niinku tälle lauantai-aamupäivää ohjelmaan kuuluu? Vähän tärisyttää. Koitetaan mennä kokeilemaan niitä vapaustuntia. No Elkkari, mä katsoin, että sä oot menossa johonkin korkealle, kun on tuollaiset valjaat. Se on toivottavasti. Päästään korkealle. Pääsetkö mä mukaan? Kyllä. Toivottavaa olisi. Ahaa. Vielä tässä vaiheessa. Katsotaan sitten myöhemmin. Joo. No katsotaan, mennään tonne ylös katsomaan 4 kilsaa ja tulla sieltä alas nopeasti. Kyllä. Vapisee ja jännittää, mutta kyllä mä tosta ovesta ulos haluan. Noniin, eiköhän me siitä päästä nauttimaan sitten lämpimästä turbulentosta kesäilmasta. Kyllä. Hienoa! Ihan maailman parasta! Eikö? Tää on upeeta! Nonni! Nonni Jarno!
Se oli loistava hyppy. Tää on hienoa. No perhana. Tää on todella hienoa. Musta tuntuu, että taitaisit lähteä uudestaan. Se voi olla, että täytyy. Oi. No niin Jarno, eka laskuvarjohyppy on tehty. Kyllä. Suuret onnittelut. Kiitos. Se oli hienosti Loistava. vedetty. Ja kyllä oli ilmaskin kuulus kyllä nautinnon äänet, vaikka vauhti oli, niin kyllä siellä niinku jotain elämöintiä oli. kiljumista. Joo. Se kuuluu asiaan. Kyllä, se kuuluu. Ei muuta kuin takarivistä sitten, niin kuka tulee seuraavaksi? Ha?